Sanoit, että saa invulnerablen tähän chattiin vittu. No se ei vittu kuulista, mulle hajokaa mistä vittu. Meikäläinen nyt tuunistaa mut aamuna, mä katon silleen, että mä oon kuvannut jotain, mut hei. Meikäläinen näkyvä kuva vittu. Mäkkäri ja Pepsi on vittu parasta ja vittu tomaatti ja kyllä. Armeija ja Tampere. Aamuja. Dasve joo. Vittu. Dasve on jossain. Se on ihan sama vittu kuka sanoo, mitä mä teen vittu kännykki kamerassa. Mutta niin joo, siis vittu tässä ollaan. Energiajuomatehdas. Jälkeen vittu. Kylmäkola kädessä ja vittu nälkä kaivaa vaikka vittu just heti. Ainakin vittu kilonater vittu. Kyllä se pyörii vielä, mulla on vittu tila. Oi poliisit. Poliisi saadaan ilmanen kyyti. Poliisitkin tulee, mutta eihän se ole mitään väliä, nimittäin meillä on ikää. Ollaan pärinöissä. Moro, miten? Ei niitä kiinnosta vittu tähän aikaan aamuun. Mennäänkö uudestaan vittu Kuubaan? Kyllä voit oikeesti. Joo. Ei, mutta se on mennyt kiinni 5 minuuttia. 10. Oi veljet. Kuubakin on pois päältä nyt, se pitää mahan mittaa. Turn off. Aivan pois. Aivan. Se oli kuulemma aivan paskut. Kuulemma aivan paskut. Tuolla kota. Kebab vittu Kuubassa. Kebabia ja vittu aivan helvetin jännä juttu. Se on vittu Kuubassa toi kebabia ja en tiedä, mutta vittu tää alemmakin on oikeesti helvetin hurja. Kattokaa. Toi alamäki vittu tekee moni uhreja. Nähdään pian. No niin, morjesta vittu. Sama mäki, mutta nyt mennään vittu ylöspäin nimittäin. Ei ollut pitsi. Olisin vaan halunnut pitsää, että tomaatti ei halua mitään, koska on köyhä paska. Niin on. Mutta ei tos mitään. Huomenen. Ei meitä edes vittu noterata täällä vittu Tampereella. Kuka ei tunne mua? Mitäs tuntuu? Mikä tässä oikein on? Mikä Dastberg on mastaa vittu? Me ei saa olla vittu kyytiä, mutta tää kaveri horjuu enemmän kuin vittu Pisan tornio. Näytä se hidastaa meitä. No kyllä se vielä pyörii. Täällä on normaali päivä. Mhm. Kauan aikaan oot tätäkin vittu. Saatana. Ja vittu saa vittu. Mulla on yksi vittu. Elokia, mutta nyt minä teen sen. Joo, aiheena on tänään vittu taas. Eikä taas me vastaa. Moro, täällä taas ei siis toiminut äsken. Mä en tiedä koska se loppu, vittu, nyt jatko. Onks se hyvä vai huono silta? Ole hyvä silta, lahjoitin sulle vittu kokista. Joku haluu, niin vittu, siinä on vieläkin ainakin 4 aamuista ja vihreät valot. Me seurataan vihreitä ja ainakin. Sä kävelään tästä näin suoraan. Suoraan kävellä, älä huijaa muita. Kyllä. Me ei tulla vittu tähän aikaan, mistä varsinkaan kävelemään suoraan. Energiajuoma. Näkyykö se äsken? Mä tiedän. Joo, nyt näkyy. Nyt ainakin. Ilmanen. Jee, pizza on ihan jees tähän aikaan aamuista, vaikka mitä söinkin just. Mä en tiedä mitä te äsken kuulitte, mutta kyllä mä näen sen vittu posterit ja sit katsotaan, että voi vittu mitä se on taas velkanut. Vittu mä teen näin ja voisi soittaa sille taas. Et. Se on vaikka tähän aikaan aamusta vittu ketään ei kiinnosta. Ketään ei kiinnosta vittu, jos sä velokat tälleen vittu randomisti. Niin ja taas se löysi naisen. No vittu se löysi naisen. No otetaan teikästä kuva, moro. Pääsit YouTubeen. Joo, nähdään vittu huomenna. Ei vittu. Ei taidetakaan nähdä nimittäin niin pimeä kuva, mut no kai se vastaa. Se on tärkeintä, että vittu kuulee, mutta kaveri pääsi vittu YouTubeen. Kohta sillä on huomenna vittu 7K subaa ja vittu kaveri Street Bomb XX subatkaa se kaikki, jos löydätte. Se on Tampere Street Bomb XX accountin nimi. Missä meet? Kato, poliisia. Ei ois valoja. Asemalla. Hämeen kadulla. Tilaa. Tarvii kilaa, mitä vittu kuvaa. Näitä? Ihan taas se pätkäs. Pääsikö se kaveri YouTubeen? Nyt ainakin. Me ajateltiin, että me tullaan teille, mutta tää nyt et oo ihan varmaan kunnossa. Tuuks sä tähän asematunnelille?
Tampereella joku tähän aikaan kunnossa. Päivä. Täällä on tässä asematunnella 10 minuutin sisään. Mutta huomaa, että täällä on päivä saatana. Vittu kirkas kuin mikä ja vittu. Missä on nyt? Puhelimet soi ja vittu. Me tullaan hakemaan sut. Ja... Ei, vittu naatto uuri. No ei vaan. Ilves hotelli edessä. Tuli vaan tässä mieleen. No me tullaan hakemaan sut siitä. Mitä me tahansa? Tullaan hakemaan sut siitä. Ööpöttelenkään, niin kyllä tässä juttua löytyy. Äskenkin törmäsin random tyyppi. Mikä sinun on lähinnä? Haluatko kuvaa? Mikä sinun on lähinnä? Mä tiedän kaiken. Tää tietää kaiken. Näköjään minäkin tiedän kaiken, nimittäin mun kamera kellossa. Varmaan no, mitä menee? Me lähdetään tästä Raitsari. Mäkkäriltä sinne oikealle päin. Me tullaan siihen Koskari Ilves Hotelliin. Ilves. Niin kuin... En näe koskaan. Me tullaan joo. Sinne päin. Joo, no niin. Kopiroitettu Hessu. No kai koskaan näin ole. Hessu ei näin ole koskaan. Mitkä fiilikset? Dostella oli huonot fiilikset. Kui? Se oli huonossa olossa. Ai joo. Tomaatti on aina hyvässä. Se on aina hyvä. Tomaatti on aina hyvä. Hyvissä, pienissä hyvissä. Tää meidän vittu pääkalapina ei oo ikinä hyvässä kunnossa. Mut meillä ois juu... Energiajuoma. Et sulla on paha olo, jos on sekaantunut eläimiä naisiin. Vittu, voi vitun taas. Kato, siinä on vittu mainostusta kaupalla, jota vittu kukaan ei tiedä. Nyt te tiedät. Tuo oli joku vihreä kauppa. Vihreä kauppa. Kannattaa käydä Tampereella. Kaikki kortit on 1,5 euroa. Hei, täällä on pizzeri. Ota. Mikä se on? 2H+K. Tuossa pizzeria Napolissa on oikeesti vitun hyvät pizzat. Tällä siinä niin... on oikeesti, mut siinä on... Siinä on oikeesti varmaan 500 eri pizzaa, mistä saat valita. Niin, mut se maksaa sitten sen edestä vielä. Niin, tää on siis... Siellä on musat päällä. Mut siis oikeesti siellä on, mä oon käynyt siellä pari jotain. Siellä on ihan jees pizzas, mut vittu kaikkea löytyy. Se maksaa 20 euroa pizza. Niin, mut se... Täältä savuketta, en mä muuta kuin pummaa vaan teiltä. Mä eh. Sinne maasta. Ei toi löys ton maasta ja vittu... Ihan vaan pummaa. Ei oo mitään. Joo. Eikä haittaa, jos oot vittu huomenna YouTubessa. Ei haittaa. Joo, no vittu. 5000 katsojaa, että joo. Ei oo. Mukavin jätkä täällä Tampereella. Kysy oikein ystävällisesti. Ees puukkoa käyttänyt. Normaalisti kysy. Toisin kuin Raahessa. Toisin kuin Raahessa. Sillä kysytään, olisiko röökiä? Ei, nyt mä en polta. Sit se vittu kaivaa puukkoa. Joo, ei muuta yhtäkkiä löysi. Polta mä sittenkin. Taskusta löysi yksi kokonainen aski. Kivi tippu kädestä. Joo. Vittu, tää on legendaarinen, koska tässä oli silleen, että ethän kuse tohon porttiin. Niin. Tossa luki. Älä kuse. Joo, olisiko tässä vieläkin? Mennään tänne päin. Ei, kun oota mä tsekkaan, lukeeks tässä näin, älä kuse. Oota mä tsekkaan, pieni hetki. Ei näy, lukko löytyy. Saa kuse, nyt saa kuse siis. Kaikki tamperilaiset tänne saa nyt kusta. Mut tuolla on työkkäri, siellä mä käyn kuukausittain. Tuolla se tomaatti käy, paitsi nyt se menee armeijaa taamuja. Tänne se kävi. Kuukausittain kävi siellä. Kyllä. Yöt ja päivät. Nyt me mennään hakemaan Daspeen. Nyt me mennään. Löydetään. Ei vittu, se on tuolla. Kattokaa. Ei vittu, tää vai... Tossa vittu isossa rakennuksessa. Jossain Ilves Hotellin Daspeen nähdään. Siinä on vittu kaveri, jota me etittiin viimeiset 2 tuntia. Morjesta vaan. Nyt nähtiin. Löydettiin. Et sä äsken ollut? Me ollaan kuvattu koko matka, kun me ollaan etitty sua. Tästä tuli vittu... No niin, siinä on vittu sankari löytynyt. Moro, moro, siinä on vittu kaveri, jota me etittiin. Morjens. Eppitys. Kyllä mä oon tää vähän niinku... ootellut koko illan. Mihin sä oot kadonnut niinku illan aikana? En mä itse asiassa tiedä. Se ei tiedä. Naisen perään. Eli sulta katos niinku kokonaan käsistä. Mulla varmaan katos kyllä ihan vittu kaikki käsistä sinä iltana. Mä vaan muistan sen, kun vittu mä lähdettiin vittu kuselle. Niin. Kuselle. Kuselle lähettiin. Ja sit vittu mä lähdin danssaamaan ja Daspe oli kadonnut. Ja vittu. No siis ainoita mä muistan se, että mulla tuli ihan vitu huono olo jossain vaiheessa. Mä ajattelin, nyt liuotaan muuten. Vetää pikku oksa tonne ojalle ja... Lähetkö vetää? Ei, jonkun aikana pikku oksa tuli vedettyä jo. Ais. Sitten nyt on muuten aika viileä. Nyt mennään ollaan täällä. Joo. Me soitettiin sulla varmaan 20 kertaa yhteen. Mitä vittua? Mä ajattelin, että se on löytänyt naisen vittu, ei meidän euroa enää tarvitse. Yösi olisi ihan kiva. Meidän ajatus ei. Oli, että se löysi naisen, ei vastaa. Epp. Ei me sellaisia kuule pojat. No ei näkyy. Ei tällaisena iltana kuule.
Mut vitu jätkä kokblokkas mut niin vitu ilkeästi. Siin mä olin silloin juttunut silloin vittu naiselle. Jätkä hyppäsi. Mä olin sille sanoit, että vittu. Hei mä puhun juttelee tulee jotain. Mä olin silleen, että vittu. Miks sä nyt kiinni niin lähetään vittu. Älä nyt tolla nyt kesken kaikki. Odota, katsotaan paljon kelloa. Varmaan ihan vitusti. 23, se lähtee 30. Mä oon siellä. Niin. Tuleeks tähän johonkin? Tulee tohon. Niin. Okei, mä jatkan juttua, niin vittu se oli silleen joku muija oli siinä vieressä. Se oli silleen, meipä juttele sille jotain mukavia. Mä olin silleen, nousin pystyyn. Menin kävelle, sit se oli, ota tuu takas. Juttele sille jotain niinku hyviä juttuja. Mä olin silleen, vittu mulla oli puheenaihe, mutta mä kadotin sen kokonaan. Se oli silleen, juttele sille jotain. Sitten mä menin juttelemaan sille, moro moro, miten menee? Mitä, tuon, siis, mitä sä oot tykkönyt tästä musiikista illan aikana? Se oli, joo ihan jees, taas söipää pöydäpää. Ei mistä sä juttelette täällä muija, katoo instanttina pois. Mä olin silleen, mitä? Mä katsoin kiva vaan sivusta kaiken sillä lailla. Mä en muista mitään, että kun mua ei voi syyttää muuten mistään. Sua voi syyttää vittu kaikesta. Asiasta ei oo mitään materiaalia. Ihan vitu sama. Asiasta voi olla materiaalia, mutta mä en oo sitä tehnyt, kun mä en sitä muista. Niin. Ei oo materiaalia, sehän siinä onkin. Eikö? Ei. Vitu hyvä, lähetäänkö muuten Raitserille kylään? Nyt lähettiin. Ei vittu vielä. Tomaatti, soitapas meille pikku taksi tähän väliin, mä pääsen vetämään pikku oksat etupenkille. Parikymppiä lisää taksiliksa. Joo, mut nähdään vittu. Oksat vai peseminen? Nähdään huomenna vittu. Oksat ei maksa mitään, mutta peseminen voi olla. Eikä nimittäin taitaa pikkuhiljaa sammuttaa vittu kännykkää vittu taas. Siinä on nykäsen paikka, siinä se oli. Nykäsen maa. Siellä on vittu nykäinen, jos jotain vittu kiinnostaa. Ei meitä kiinnostaa vittu. Kamerakin on fokus sinä päin vittu, mutta ei ihan sama vittu. Kellot on viisaa myös. Hyviä öitä kaikille katsojille täältä Tampereelta. Terveisiä. Morjens. Kaikille Joo. katsojille. Joo. Moro äiti. Heipä äiti.